Te olette nyt hyvin tärkeän suomalaisen naisen kamarissa. Nämä kaikki huonekalut ovat kuuluneet hänelle, kun hän täällä Kuopiossa oli 1890-90-luvulla. Ja hänen itsensä näette tuossa 50-vuotisvalokuvassa. Okay, so welcome everyone. You are in the room of a very important lady in Kuopio. So all the furniture belonged to her, and you can see her in the picture there in the middle. Minna Canth, minä ajattelen näin, että kertoisin pikkusen minkälaisia kouluja Minna Canth pystyi elämänsä aikana käymään täällä Kuopiossa 1850-60-luvulla. Sitten hän meni Jyväskylään. Kerron hieman, miten hänestä tuli tämmöinen naisasianainen ja yhteiskunnallinen vaikuttaja. Ja sitten tulemme takaisin tänne Kuopioon, katsomme minkälaisia asioita hän täällä konkreettisesti sai aikaan. Yeah, okay, so first we are going to hear about her school. Minna Canth is the name of this important lady. She studied here in Kuopio in the 1850s and 60s. Then she went to Jyväskylä, and then after these times we will come back to Kuopio and see her importance here in this town as well. Minna Canth todella saattoi 8-9 vuotta käydä täällä Kuopiossa koulua 8 ikävuodesta lähtien, mutta hän ei naisena voinut valmistua mihinkään ammattiin. Hän osasi koulun jälkeen laskea yhteen ja vähentää, kertoa ja soittaa pianoa, keskustella henkevästi ranskaksi, mutta siinä kaikki 9 vuoden aherus. So she was able to go to school here in Kuopio 8-9 years, but because she was a woman, she couldn't study further than that here in Kuopio. And what she learned at school was some French and played piano and some basic mathematics, but that's it. Okei. No, oppi kuitenkin kieliä ranskaa. Yeah, okay, French she learned anyway during her 8 years here in Kuopio. Ja näinä kouluvuosina hän tuli myös tietoiseksi siitä, että ei pelkästään tytöt ja pojat ole erilaisia, vaan yhteiskunnassa on erilaisia luokkia. Keskiasteen koulusta hänen paras ystävänsä, leikkitoverinsa, ei päässyt Rouvasmäen kouluun, koska hänen vanhempansa eivät kuuluneet porvariluokkaan. Ja uskon, että tämä oli sellainen ensimmäinen oivallus siitä, että kaikki ei yhteiskunnassa ole tasa-arvoisia eikä hyvin. So apart from differences in the situation of men and women, boys and girls in her case, Minna Canth, she became aware of social classes and the different situations of members of different social classes. She had a friend who couldn't go to a school that was supported by a ladies' association because of her family didn't belong to the merchant class. So she noticed that everything isn't right in the society at a very early age, actually. Tuohon aikaan niin naiset eivät voineet valmistua mihinkään ammattiin, ja Minna Canthin onneksi 1863 Suomeen perustettiin opettajaseminaari, johon otettiin 7 naista ja 7 miestä. Ja nämä 7 naista, joiden kuva täälläkin on, voitte sitten katsoa, kun lähdette pois, niin ovat ensimmäiset suomalaiset naiset, joilla oli oikeus valmistua ammattiin. Okay, at those times, ladies weren't, or they couldn't have a profession. It was impossible for them to study for a profession. But luckily, 1863, a teachers' seminar was founded, and they took in 7 ladies and 7 men. And actually, I think, actually here you can see the pictures of the 7 first ladies who ever got a profession in Finland, so they became teachers. Mutta sitten kävi niin, että Minna Canth kuitenkin
rakastui opettajaansa, luonnontieteen opettaja rakastui häneen, luonnontiede oli Minnan lempiaihe. Ja hän lopetti seminaarin. Siihen aikaan ei ollut tullut kysymykseenkään, että nainen olisi ollut avioliitossa opiskellut, tehnyt jotakin muuta kuin ollut kuuliainen vaimo. Mutta onneksi hänen miehensä oli siinä asemassa, että hän käänsi kaikki tuolla seminaarissa käytettävät kirjat suomen kielelle ja Minna sai ne oikolukea ja oli viisain nainen Suomessa sillä hetkellä. Ne oli ruotsalaisia ja saksalaisia teoksia. So then the story continues. Minna fell in love with her science teacher, and so they got married. Finally, they got married, and because in those times ladies couldn't both study and be married wives, so it was a bit difficult for her to continue her studies. Anyhow, the husband, who was a science teacher, he started translating science books from German and from Swedish into Finnish, and then Minna would read and check their spelling. So actually in those times she was the wisest woman, the most learned woman in Finland. Ja hän kauhistui, että kuinka paljon tietoa, hyödyllistä tietoa naisilta on salattu, ja parin vuoden päästä hän alkoi kirjoittaa sanomalehtiin naiskasvatuksesta. And while she was reading, she got shocked because she realized how much information was kept away from women, ladies, and then she started writing for newspapers in Finland. Parin vuoden kuluttua hänellä oli toinen shokki edessä. Hänen miehensä kuoli ja hän oli 7 lapsen kanssa nainen ilman ammattia. So in a couple of years another shock awaited for her. The husband died and she was alone with 7 children. Minna Canthilla on ollut onnea. Hänen isänsä ja vanhempansa pitivät täällä kauppaa. Kauppa on tuossa vieläkin puiston laidalla ja Minna saattoi tulla tänne lapsinensa ja ryhtyä kauppiaaksi ja siinä sivussa kirjoittaa. Ja vielä häntä onnistui siinä mielessä, että hän löysi täältä Kuopiosta kielitaitoisia ja hänen kaltaisiaan naisia, jotka kapinoivat tavallaan yhteiskunnan tämmöisiä kahleita vastaan. So she came back to Kuopio. Her parents had a shop here nearby, so she was able to continue the shopkeeping, and then she would come here with her children, and then she started writing. And luckily she found some friends, ladies that spoke different languages, and together they started rebelling against the rules of society. Nimenomaan tämän pöydän ympärille näihin tähän sohvaan ja tuoleille kerääntyi tämmöinen 3-5 naisen ryhmä ja he olivat mukana erilaisissa seuroissa ja järjestöissä ja heidän tämmöinen mottonsa tai toimintaperiaatteensa on täällä. So around this same table, 3 to 5 ladies would gather, and they formed an association for women's right, and their aim was to work for improving the possibilities for women and their situation in the society and also their economic rights. And in practice it meant that they wanted ladies to be able to go in different schools, universities and get same professions as men,
get same salary for the same job, to have the right for their own salary, their inheritance, their children, their own personality, and the right to vote in the local and the national elections. And then they wanted to raise the marrying age for ladies, and then specify the reasons or conditions for divorces. Joo. No Minna myös sitten ei pelkästään kirjoittanut sanomalehtiin näistä ajatuksistaan, vaan he toimivat. Tämä naisryhmä perusti Kuopiossa kauppakoulun ja talouskoulun, jotka vieläkin ovat olemassa, plus yhteiskoulun, joka on myös vielä fyysisestikin täällä läsnä. Ja no niin, sanotaan. So together they founded a merchant school, kind of business school, and then a school for housekeeping, and the last one was the co-educational school, meaning that boys and girls would study together. Joo. Minna piti nimenomaan tärkeänä, että tytöt ja pojat saavat opetusta yhdessä. Tosin väitettiin, että esimerkiksi tytöt ovat niin heikkoja, että he eivät pysty esimerkiksi matematiikkaa opiskelemaan, kun he pyörtyilevät. Mutta Minna sanoi, että jos pojillakin olisi samanlaiset puheliivit, samanlaiset pönkköhameet, niin hekin pyörtyilisivät. Ja hän piti hyvin tärkeänä sitä, että samassa tilassa samalla hetkellä sama opetus. So for Minna Canth it was extremely important that girls and boys would study together, although it was claimed that girls are too weak to study mathematics because they always faint. But Minna Canth, she replied that also boys, they would faint too if they wore the same clothing, you know, the tight shirts. What are they called? You know, the Corsets. Yeah, corsets. Yeah, that you make so tight you can hardly breathe, or the other kind of clothing they would wear. No sitten Minna kirjoitti näytelmän Työmiehen vaimo, jossa tämä vaimo on tyttönä ollessaan tienannut rahaa pankkiin, menee naimisiin, mies hallitsee hänen pankkikirjaansa ja lapset ja vaimo kärsivät nälkää, kun mies hurvittelee ja juo viinaa. Tämä näytelmä vaikutti siihen, että 3 vuoden sisällä Suomen senaatti sääti lain, että avioliittoon tullessa nainen saa pitää oman omaisuutensa. Se oli sitten naisen asia, jos piti siitä omaisuudesta kiinni. So she wrote a book or a play called Neighbor's Wife, and the play told about a lady who had inherited some money. Then she married a man and they got children, and as she couldn't decide how the family spent the money because the husband could do it, so the family suffered. The wife and the children, they were starving while the man was partying and used the money in drinking and eating outside. And thus the Finnish Senate government, 3 years after that play, they decided that any lady who had money still had the right to keep the money even though they got married, if she so wished. Hän kirjoitti myös yhteiskuntaluokkien välisestä eroavaisuudesta, ei ainoastaan sukupuolten välisestä eriarvoisuudesta. 2 hänen teostaan ajoittuu sinne lähelle teidän kouluanne, sinne, tai oikeastaan ei kun Savilahteen, Savilahteen yliopiston kampukselle. Siellä rakennettiin silloin Kuopioon rautatietä ja se aiheutti paljon kurjuutta, huonot palkat, talveksi työttömäksi, koska ei pystytty talvella rakentamaan. Ja siellä oli vaivaistalo, jossa vanhukset, vammaiset, lapset saivat erittäin kurjan kohtelun. Nämä olivat niin rajuja teoksia, että
näytelmää pystyttiin esittämään vain kerran ja monen ystävän kanssa välit menivät poikki siihen aikaan, mutta kuitenkin vähitellen ryhdyttiin miettimään työttömien, vammaisten, vanhusten asioita. So she also became aware of different social classes, and she also wrote a play about the treatment different old people and handicapped people or ill people. They got in a hospital near the university nowadays. So she wrote a play about it, but it was so rough, it was so difficult to watch it. It was only played once, and she also got enemies because of that play, and she lost a couple of friends because of that too. Minna Canth puhui myös uskonnonvapaudesta, eutanasiasta, kaikesta tällaisesta. Naiset pääsivät yliopistoon 1901 opiskelemaan ilman isän tai veljen tai jonkun muun miespuolisen sukulaisen lupaa, mutta oikeastaan vasta paljon Minnan jälkeen nämä asiat ovat toteutuneet. Uskonnonvapaus joskus 20-luvulla, uusi avioliittolaki 20 ja niin edelleen. Ja monet vasta 1960-luvulla, että hän oli hyvin aikansa edellä, mutta jos te teette sitä aikajanaa, niin tulee varmaan esille sieltä, että niitä on tässä tullut. So she also fought for other rights, such as freedom of religion and which year? Minä vuonna ne naiset saa sen yliopistossa? 1901. And then finally, 1901, ladies got the permission to study at the university without the permission of their father, brother, or husband. But some of the rights she fought for, they got realized much later than her times, actually. Nyt teillä on varmaan kysymyksiä, eikö Yeah, niin? you had some questions, didn't you? You've got a couple of questions. So please find them or ask them if you remember them. And let's Tai see. jotakin, mitä nyt on tullut mieleen. Because we prepared a couple of questions the other day. Do you think she was famous in that time or only now? Kyllä, He was recognized in Yeah. her life. kyllä. Yes, it was. I'm sure she was known as a difficult lady. Kyllä oli jo difficult lady. Ja jopa niin, että Please find the questions, we have them. että eräs hänen ystävänsä on tehnyt tämmöisen nimipäivärunon hänelle, että hän oli Kuopion kaunistus, pappien kaunistus. So she got a birthday poem one day, or the name day the other Sunday, that said that she's the beauty of Kuopio but the horror of the priests. Ja Kuopion silloinen piispa muutti tuonne yhteen saareen, ettei hänen tarvinnut asua samassa kaupungissa kuin näin ärhäkkä, vihainen nainen. And some people would move further away from her so that they didn't have to live near her. Okay, so did you find the questions? We have. Yeah, please. Were there any specific events or people that affected her and maybe forced her, advised her to fight for the rights for women or people? Tukihenkilöitä, apulaisia, neuvonantajia. No joo, hyvä. Tämä oli oikein hyvä kysymys. Meinasinkin unohtaa. Täällä juuri tämä yksi, joka teki hänelle tämän pappien kauhistusrunon, niin, ja hänen kaksi senaattoriystävänsä, niin 1897 helmikuussa esittivät senaatissa naisille äänioikeutta. Että hänellä oli tämmöisiä tukijoita, mutta vasta 10 vuoden päästä se toteutui. So she knew two senators or ministers maybe nowadays, and they already suggested the right
for voting for women in 1897. Joo. Yeah, but they got it only 10 years after. But she had influential friends. Mä olen hyvin onnellinen, että tämä senaatti keskustelu käytiin vielä Minnan eläessä. Hän kuoli 3 kuukautta sen jälkeen, että hän huomasi, että miehetkin tulivat mukaan ja että hänen työnsä oli jotakin merkittävää. So after this suggestion, 3 months after she died, so she still saw that something was going to happen maybe. So she had time to see that things start changing. Any other questions? I think we have maybe 4 more. Yes, you do. Mutta se oli hyvin tärkeää, että naisia. Hey, where are the questions? Because we prepared. Actually, we learned the answer. That's why we don't ask. Ah, okay, you got it. Yeah. Fine. I got one. Yeah, please. What was the hardest thing to be a female writer? Mikä oli hankalinta naiskirjailijan olemisessa? Joo. Minna Canth oli ensimmäinen suomen kielellä kirjoittava sanomalehtinainen, romaanikirjailija, näytelmäkirjailija. Ja varmasti niin, se, että hänellä oli perhe, ja aivan niin kuin tänä päivänäkin nainen kamppailee niin työn ja perheen kanssa aikapulaa. Sitten hänellä oli vielä kauppa, mutta hankalinta oli se, että hän oli ensimmäinen, niin hän oli niin kuin tämmöinen pioneeri, jolla on taas omat vaikeutensa. Yeah, so because she was the first playwright and the first journalist and the first writer in general, and she had 7 children, so only those things were already difficult. And she had a shop to take care of, and being the pioneer, the first lady doing all these things, must have been very difficult. Plus all the time problems. What kind of topics was she writing about? Oho. No, mistä tästä mitä? Niin mä sanon, että hän kirjoitti esimerkiksi romaani Hanna, niin siinä hän kirjoittaa nuorten tyttöjen ongelmista. Sitten näytelmä Sylvi, niin siinä tämmöisestä tytöstä, joka on liian nuorena joutunut avioliittoon. Ja sitten vanhojen naisten, piikatyttöjen ongelmista. Yleensä kaikissa on joku tämmöinen naisteema tai yhteiskunnallinen teema, mutta kun niitä lukee, niin ne ovat myös kaunokirjallisuutta, ei pelkästään tendenssi. So she would always describe ladies. Hanna tells about a young or problems of young women, and then Sylvi describes problems of Eikö se Sylvi on tämä, joka joutui liian nuorena naisena? Yeah, that was a lady who got married too young, far too young, or then the girls who would work as housekeepers or so. So there would always be some kind of problem in the situation of the main character that usually was a lady, but also some kind of social criticism, and yet it was a beautiful story after all. So it was literature after all. Okay. Yeah, some people, I think, we wrote questions, but we got the answers too. What about Minna's children? Did she have daughters, and what was the daughter's life afterwards, after having such a advanced mother, innovative mother? Vanhin lapsi oli tytär. Hän opiskeli lääketiedettä Saksassa, mutta tuli hoitamaan äidin jälkeen kauppaa. Ja sitten pari tyttöä oli kauppaoppilaitoksessa opettamassa opettajia.
Yksi tytär on kirjoittanut muutaman teoksen ja sitten 2 poikaa. Toinen poika oli tekstiili-insinööri ja sitten toisesta pojasta tuli kauppaneuvos, vaikka vanhin sisar oli tytär. So the eldest daughter, she studied medicine in Germany, but she came back to take care of the shop after her mom. And then 2 of her sisters, they became teachers at the local merchant school. And then, mikä se oli vielä? Yksi kirjoitti jotakin. Oh yeah, one of the daughters wrote, she would write. And then also the boys, they were educated and they were, one of them studied business. Joo. Vielä tällä hetkellä Kuopiossa on tämän Jussi Canthin perillisiä. And some members of the family still live in Kuopio. So there is a kind of statue of Minna Canth at the road. I saw one. She knows it. And the street, one street is called. Joo, Minna Canthilla on 3 patsasta siellä syntymäkaupungissa Tampereella, josta hän lähti 9-vuotiaana sitten Jyväskylässä, jossa hän oli jonkun aikaa ja sitten täällä Kuopiossa. So in Tampere and Jyväskylä, other cities she lived in, they also have statues for Minna Canth. Yeah, it was important indeed. Was she nationalist or she is doing that because of the humanity? Did you understand? Again, please. Okay. Was she nationalist or she was doing that because of the humanity, for improve the humanity? For all women or just for Finnish women? Se vaan Suomen naisten puolesta vai oli siellä jotain kansainvälistä No kyllä mä uskoisin hänellä. Täällä kirjakaapissa on paljon 1800-luvun naisten lehtiä, jotka ovat hänelle lähetetty Amerikasta, Norjasta, Tanskasta. Ihmettelen, että kukaan ei kiinnostunut, mitä niissä oli. Että kukaan ei tutkinut, minä tutkin. Niin hänellä oli kyllä näitä kansainvälisiä kosketuksia ja naisliikehän näissä maissa nousi ja Ibsen Norjassa oli hänen kanssaan kirjeenvaihdossa ja tällä tavalla, että kyllä hänellä oli kansainvälistäkin merkitystä ja tällä hetkellä esimerkiksi häntä on käännetty ranskaksi ja saksaksi ihan 2000-luvulla, että hän nousi. Yeah, so she had international contacts. She wrote letters to Henrik Ibsen, that he's a Norwegian playwright, and he has also written plays about same kinds of topics. And then in this closet there are newspapers from America, Norway. So she had contacts, but basically yes, she fought for Finnish ladies, but she had contacts abroad as well, because things were happening in other countries at the same time. Yeah, there's a play called Hanna, translated into French. She has it. So her plays were also translated into other languages than Finnish. So we have Hanna in French. Yes. Romance supporting Minna Canth when she was alive and fighting for the rights for women. Mies tukijoita, mitäs miehet tykkäsivät? No nämä 3 senaattoria tietysti, jotka sitten veivät tämän äänioikeuden sille. Ja sitten tämmöinen tehtailija Kust Ranin. Niin Kust Ranin, Minna sanoi aina, että pitääpä mennä kultaisen ukko Raninin luokse, niin hän pani aina sitten kaikkiin kouluihin ja tämmöisiin 1000 Suomen markkaa ja tuli hänen mukaansa. Ja he pelasivat Scroomia yhdessä. Se oli semmoinen korttipeli. Joo.
Yeah, she knew some senators, and then there was a rich businessman in Kuopio, Gust Rani. You see a huge building of him near the harbor. So she would play a game together with him, and with help of him, she could reach some of her goals sometimes. Now, thank you. Kiitos, kiitos, kiitos. So please take off your jackets, because you will be really hot. And there's a short door here. I've got my computer and my bag there. Yeah, it's fine.